15 pelaajaa. Kaikki haluaa olla parempia. Kaikki haluaa voittaa. Tavoitteet ja odotukset. Paineet. Minulla päävastuu. Haastatteluita, esiintymisiä. Voittoja ja tappioita ja mieletön määrä arvokasta kokemusta. Aina ei voi onnistua, mutta kun jaksetaan tehdä kovasti töitä, me lopulta saadaan se mitä me halutaan. Ihminen oppii virheistä. Ja jos ihminen ei tee virheitä, niin se ei edes kunnolla yritä. Pitää uskaltaa epäonnistua, niin uskaltaa onnistua. Minä uskallan, sinä uskallat, me uskalletaan. Uskotaan ja luotetaan toisimme! Come on! Nyt mennään! Hei Riku, oli aika siisti puhe. Hei, kiitti. Nyt on tullut aika siirtyä pois pelijohtohommista ja tuoda mun kokemus ja osaaminen sun yrityksesi käyttöön.